Suomi osuperajat, tänään me tehdään Disney B-tiimin showcase-video. Tervetuloa, tervetuloa! Hyi vittu! Mitä vittua? Et sä voi tehdä noin, mitä vittua, Steemu? No! Vittu! Vittu, mitä helvettiä, tässä on järkeä! This dude is ranked 28,000! Ei se mitään, koska meillä on lisäkaljaa. Me yritetään. Tai kuusi. Paska kuori. Mitä? Vittu 99. Ottakaa siitä. Näet sä kyllä sä pääsit niihin ykköstiimiin. Kaikki muut on koiriin. Joo, tässä oli nämä meidän pelaajat. Kiitti kun katoit. Ja onnea tiimille. Ole hyvä. Noniin, klipit and shipit.